Viipurin kaupunki on aina yhtä mielenkiintoinen. Sitä voi tarkastella nykyviipurina tai sitten vanhana viipurina. Tällä kertaa tutustumme ilmakuvaan, jonka joku on ottanut lentokoneestaan vuonna 1934. Päivämäärä on 12.9. Halonen lukee kuvassa, mutta tarkempaa tietoa kuvan ottajasta ei ole. Kuvakin on sinänsä aika huonolla resoluutiolla, mutta lähdetään katsomaan, mitä kaikkea me löydämme tästä kuvasta. SOK:n Viipurin myllyn ja leipomon suunnitteli Erkki Huttunen ja häntä avusti Valde Aulanko. Sen rakentaminen aloitettiin 1930 ja se valmistui jo 2 vuodessa. Alkujaan siinä oli 18 viljasiilua, joiden alakasia oli 5,5 metriä. Jokaiseen siiloon mahtui 480 tonnia viljaa. Vuonna 1935 rakennettiin vielä 9 siiloa lisää ja mylly kykeni jauhamaan 35 000 tonnia viljaa vuodessa. Myllykombinaattiin rakennettiin myös oma kuljetinjärjestelmä, joka toi höyryä voimalaitokselta ja kuljetti viljaa lopulta jopa satamaan asti. Höyryputkisto voimalaitokselta leipomoon on vielä nähtävissä tukirakenteineen, mutta viljan kuljetin on jo purettu pois. Kai kohta puretaan koko mylly ja eihän sillä käyttöä ole ollut tänään aikoihin. Viipurin myllyn takana näkyy Paul Waalin 1888 perustaman yrityksen Viipurin kaasu ja sähkölaitoksen savupiippuja. Yhtiö aloitti raitiotieliikenteen Viipurissa 1912 ja 1937 sekä sähköntuotanto että liikenne siirtyi kaupungin haltuun. Kaasutuotanto puolestaan keskittyi taidemuseon viereen länsipuolelle. Myllyn taakse jää osittain myös Viipurin raitiotievaunuhallit. Siinä on pikkumuutoksia tapahtunut ja halleissa toimii nykyisin autokorjaamo tai vastaava laitos. Sisälle ei kannata mennä, sieltä tulee nopea lähtö ulos. Pontuksen ja Agrikolan kadun kulmaan suunnitteli arkkitehti Allan Schulman vuonna 1902 asunto-osakeyhtiö Agrikolan.
Asunto-osakeyhtiö Pelikaanin piirteli arkkitehti Gustav Solberg 1906. Myöhemmin asemakaava-arkkitehti Otto Iivari Meurman teki siihen pieniä julkisivumuutoksia. Reino ja Sivi Pietisen sali tässä talossa oli melko upean näköinen. Torkkelinkadun ja Karjalankadun kulmaan suunnitteli Uno Uhlberg vuonna 1914 Oy Karjalan liike- ja asuinrakennuksen. Vuonna 1927 Uno Uhlberg suunnitteli Karjalan kirjapainolle toimitalon, joka valmistui syksyllä 1929. Rakennuksen 3 ylimmässä kerroksessa toimi hotelli Knut Posse. Hotellilla oli 64 vuodepaikkaa ja ylimmässä kerroksessa suuri ravintolasali. Arkkitehtitoimisto Eliel Saarinen ja Herman Gesellius suunnitteli Viipuriin uuden rautatieaseman ja sen odotushallin. Rakennukset vihittiin käyttöön 1913. Nelimetristen tammiovien molemmin puolin olivat Eva Gyldenin veistämät naishahmot, joiden molemmin puolin oli 4 karhua, joista vain 2 selvisi neuvostojoukkojen räjäyttäessä asemarakennukset vuonna 1941. Vanhasta rautatieasemasta on jäljellä enää pikarahtitoimiston rakennus. Viipurin lääninhallituksen rakennuksen suunnitteli Johan Arenberg 1892. Vuonna 1914 arkkitehti Heikki Kaartinen suunnitteli 5-kerroksisen asuin- ja liikerakennuksen, jonka nimeksi tuli asunto-osakeyhtiö Kimmo. Tästä kokonaisuudesta on vaikea erottaa yksittäisiä kohteita, mutta terävä katonharja keskellä kuului kreikkalaiskatoliselle seurakuntatalolle, jonka arkkitehti Dippel suunnitteli 1896. Sen ulkomuoto muuttui radikaalisti 1936 arkkitehti Juhani Viisteen suunnitelmissa. Siitä en kuvia löytänyt. Sen edessä matalana rakennuksena on Pietisen puusepän tehdas. Siellä ammuttiin muun muassa kansalaissotamme ensimmäiset laukaukset. Ja taustalla on Allan Schulmanin 1907 suunnittelema asunto-osakeyhtiö Alfa. – 1894 arkkitehti Arenberg suunnitteli Tuomiokirkon kadun varrelle rakennuksen, jossa toimi ensin suomalainen reaalilyseo, sitten Viipurin kaksoislyseo ja lopulta siinä toimi Viipurin toinen tyttökoulu talvisodan alkuun asti.
Viipurin uuden tuomiokirkon suunnitteli arkkitehti Eduard Dippel. Kirkko vihittiin 3. joulukuuta 1893, mutta talvisodassa kirkko sai pommiosuman. Ja kun Suomi lopulta valtasi Viipurin takaisin 1941, olivat neuvostoliittolaiset jo purkaneet osan kirkosta. Jatkosodan jälkeen kirkko purettiin lopullisesti, eikä siitä ole enää jäljellä kuin pieni aukio, jossa se aikanaan seisoi. – 1912 Axel Gulden suunnitteli upean talokokonaisuuden nimeltä Eden. Valitettavasti enempää tietoa en löytänyt. Punaisen-Lähteen torin pohjoisreunalla on oikealla puolen Paavo Uotilan kauppias Moskvinille 1907 vuonna suunnittelema rakennus ja sen vasemmalla puolen Allan Schulmanin 1903 suunnittelema Viipurin osuusliikkeen talo osakeyhtiö Otso. Toisella puolella Kannaksen katua on Allan Schulman myös piirtänyt talon nimeltä Punaisen-Lähteen torin Arina. Luostarin kadun ja Agrikolan kadun risteykseen piirsi Viipurin uuden yhteiskoulun arkkitehti Leander Ikonen vuonna 1901. Punaisen torin apteekin viereen suunnitteli Paavo Uotila vuonna 1913 viisikerroksisen rakennuksen, jossa toimi muun muassa hotelli Lübeck. Wiklundin talona tunnetun rakennuksen suunnitteli Leander Ikonen vuonna 1889. Se valmistui 1893 koulun kentän viereen.